Syötön vaihto, 1-0. Vaihto, tasan 1. Kaksi yksi. Vasen puoli. Kolme yksi. Neljä yksi. Vase. Viis yksi. Väärin. Vaihto 2-5. Kolme viis. Neljä viis. Oikee. Tasan viis. Väärin. Syötön vaihto 6-5. Seitsemän viis. Kahdeksan viis. Yhdeksän viisi.
Syötön vaihto 69. Pelaa tälle. 69. Vaihto 10-6. Erapal. Erä Välimäki 11.6 minuuttia. Viistoista. Pelataan toinen erä. Välimäki syöttää 0-0. Väärin. Väärin, joo. 1-0. Vaihto, tasan 1. Väärin. Syötön vaihto, 2-1. Syötön vaihto 2-3. Tasan 3. Syötön vaihto 4-3.
5-3. Syötön vaihto 4-5. Väärin. Tasan 5. Vasen puoli. Kuusi viis. Seitsemän viis. Vasen. 7-5. Piste. 8-5. Ysi viis. Vasen. 6-9. Syötönvaihto 10-6 eräpallo. Vaihto 70 eräpallo. Erää välimäki 11-7.
15. Aika. Pelataan kolmas erä. Välimäki syöttää. 0-0. Yksi nolla. Piste. 2-0. Syötön vaihto, 1-3. Laitetaan letpallo. 1-3 oikein. Kaksi kolme. Syötön vaihto. 4-2. Ääri. 5-2. 6-2. Väärin. Kiitos. Eli syötön vaihto 3-6. Neljä kuus. Syötön vaihto. 7-4. Kasi 4. Piste. 9-4. Oikein. Väärin. Vaihto. 5-9.
Vaihto 10-5, erä ja ottelupallo. Väärin. Vaihto 60, erä ja ottelupallo. Erä Välimäki 11-6, ottelu 3-0.